Mä olen Leena Hirvonen ja me ollaan nyt täällä Pirkanmaalla Urjalassa Menosten kylässä. Minä olen ammatiltani opettaja. 3 vuotta sitten mä huomasin, että Hunajayhtymä järjestää tuottajakoulutuksen. Ja sitten kun me oltiin jo asuttu täällä maalla muutaman vuoden ajan, niin sitten jotenkin kaipasi tänne vähän sellaista uutta tekemistä. Ja sitten kun se oli sopivasti Loimaalla, sinne oli helppo lähteä, niin sitten mä päätin, että nyt jos menen sinne, että jos siitä vaikka tulisi jotain. Ja kun mä olin siellä kurssilla ollut jonkun aikaa, niin sitten mä vaan päätin, että nyt mä hankin niitä pesiä itselleen. No, mehiläisten hoidossa on kiinnostavaa se, että saa olla lähellä luontoa ja se, että siinä on niin monenlaista tekemistä niiden mehiläisten kanssa. Kesällä on ihana, kun saa tehdä ulkona paljon kaikkea ja vähän semmoista raskaampaakin työtä välillä. Joskus tulee sellainen mieleen, että no mäpäs äkkiä käyn tuolla tarhalla ja käyn katsomassa, että mitä sinne kuuluu. Sitten huomaakin, että on viettänyt siellä puoli päivää ja ihan silleen kiireettömästi ja rauhassa katsellut niiden mehiläisten puuhia ja käynyt niitä pesiä läpi. Tosi usein mä pyydän sitten sinne perheenjäseniä mukaan avuksi, koska varsinkin sitten siinä hunajan keruuvaiheessa ne laatikot on tosi painavia, että on paljon mukavampi tehdä sitten yhdessä. No, mä tiedän, että Hunajayhtymällä tarkkaillaan sitä laatua koko ajan, että kaikki vastaanottoerät, mitä sinne sitten tulee tarhaajilta, tutkitaan. Ja se tarkoittaa sitä, että hunaja on myös laadukasta. Mä haluan olla Hunajayhtymän sopimustuottaja, koska se on mulle hyvä järjestely. Mä oon sivutoiminen mehiläistarhaaja ja mulla ei oikeastaan ole paljon aikaa käyttää siihen markkinointiin. Mikään ei ole niin puhdas luonnontuote kuin suomalainen hunaja on.